Moi ja tervetuloa takaisin muotoilevan palveluhallinnan videoiden pariin. Vuosi 2021 aloitetaankin ihan uudella otteella ja luvassa on paljon mielenkiintoisia aiheita muotoilevaan palveluhallintaan liittyen. Me käydään läpi palvelumuotoilua, johtamista, hallintaa ja muita mielenkiintoisia aiheita tässä vuoden aikana. Tänään aloitetaan meille aika tutulla aiheella eli CMDP:llä. Tervetuloa mukaan! CMDP:n ydinajatuksena on tunnistaa ja kuvata palveluntarjoajan IT-infrastruktuurin konfiguroidut ja asennetut palvelukonfiguraatiot. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että jokaisella IT-palveluntarjoajalla on konesalissa palvelimia, tietoliikennereitittimiä, sähkönsyöttöjärjestelmiä ja muita laitteistoja ja ohjelmistoja. Ja kaikki nämä konfiguraatioineen voidaan kuvata CMDP:ssä. Lisäksi CMDP:ssä hyvin usein kuvataan myöskin toimistotyössä tarvittavat työasemat, tulostuslaitteet sekä esimerkiksi työasemille asennetut sovellukset ja niiden konfiguraatiot. Toisin sanoen, mitä tahansa aineellista tai aineetonta palvelukonfiguraatioon liittyvää tietoa voidaan hallinnoida CMDP:ssä. CMDP itsessään on relaatiotietokanta, jossa palvelukonfiguraation eri osakomponentit ja niiden väliset riippuvuudet voidaan kuvata tietokannan objekteina. Usein käytetty ja kuultu termi CI tulee sanoista Configuration Item, jonka suomennos on konfiguraation rakenneosa. Käytännössä kyseessä on tietokannan objektityyppi, jolla voidaan kuvata näitä konfiguraation eri osakomponentteja, eli laitteistoja tai sovelluksia ja niiden konfiguraatioita. Tyypillisesti CMDP:ssä on useita erilaisia CI-luokkia käytössä, eli toisin sanoen erilaiset palvelimet, työasemat, sovellukset ja tietoliikennelaitteet voidaan kuvata omissa CI-luokissaan, mikä helpottaa tiedonhakua ja käsittelyä. CMDP-tietoja päivitetään tyypillisesti joko automaattisesti niin, että automaattiset inventointi- ja kartoitusjärjestelmät tunnistavat infrastruktuurissa olevat erilaiset konfiguraatiot ja päivittävät ne CMDP:hen. Toinen vaihtoehto, yhtä yleinen, on se, että tietoja päivitetään manuaalisesti. Tämä taas edellyttää, että organisaatiolla on tarvittavat prosessit käytössä näiden tietojen ylläpitämiseen. Tämä edellyttääkin huolellista suunnittelua organisaatiossa, jotta jokainen taho ja sidosryhmä ymmärtää omat vastuunsa konfiguraatiotiedon ylläpitoon sekä toisaalta ymmärtää, miten he voivat päivittäessä työssään hyödyntää konfiguraatiotietoja. CMDP on lähes aina osa palveluntarjoajan ITSM-toiminnanohjausjärjestelmää. Tähän on myös hyvä syy, kun CMDP on samassa järjestelmässä muiden toiminnanohjausjärjestelmän toiminnallisuuksien, kuten häiriönhallinnan ja muutoshallinnan kanssa, tulee integrointi näiden toiminnallisuuksien välillä paljon helpommaksi. Toisin sanoen häiriötä kirjaava henkilö voi linkittää häiriötiketin suoraan konfiguraatiotietoihin CMDP:ssä tai muutosta suunnitteleva henkilö linkittämällä konfiguraatiotietoon muutostikettinsä pystyy analysoimaan muutoksen vaikutuksia sekä esimerkiksi tiedottamaan CI:den käyttäjiä tulevasta muutostyöstä ja siihen liittyvistä katkoksista. Ylipäätään CMDP:n hyödyt liittyvät muutamaan ydinasiaan. Meillä on kyky raportoida asioita ja meillä on kyky analysoida asioita ja toisaalta ajan tasalla oleva tieto, joka on koko ajan saatavilla eri henkilöille organisaatiossa, nopeuttaa esimerkiksi häiriöiden selvittelyä sekä muutosten suunnittelua. CMDP:n käyttöönotossa pitää ottaa useita erilaisia asioita huomioon. Ensimmäinen asia on datamalli ja laajuus. Mitä eri tietoja CMDP:ssä halutaan ylläpitää, mitkä ovat näiden tietojen väliset riippuvuudet eli relaatiot tietokannassa, ja missä muodossa tarkalleen ottaen tieto halutaan tallentaa CMDP:n tietokantaan. Muodosta esimerkkinä voidaan pitää CI-lomakkeiden kenttiä, eli mitkä ovat ne yksityiskohtaiset kentät, joita kustakin konfiguraatiotyypistä halutaan ylläpitää konfiguraation hallinnan tietokannassa eli CMDP:ssä. Kohta numero 2 on organisaatio ja ihmiset. Jokaisen henkilön ja sidosryhmän organisaatiossa pitää ymmärtää heidän vastuunsa liittyen konfiguraatiotietojen päivitykseen tietokannassa. Toisaalta heille on hyvä saattaa tiedoksi, että miten he pystyvät omassa päivittäisessä työssään hyödyntämään konfiguraatiotietoja ja tätä kautta tuottamaan lisäarvoa organisaation toiminnalle.
Kolmas kohta on prosessi- ja hallintotavat. Organisaatiossa pitää olla selkeästi määriteltynä vastuut liittyen konfiguraatiotietojen suunnitteluun, määrittelyyn ja ylläpitoon sekä esimerkiksi miten työkalut konfiguroidaan organisaatiossa niin, että ne maksimaalisesti tukevat prosessin olemassaoloa ja toimintaa. Neljäs kohta on teknologiat ja integraatiot. CMDP-käyttö on käytännössä mahdotonta ilman toimintaa tukevaa asianmukaista työkalua. Tyypillisesti kyseessä on siis toiminnanohjausjärjestelmään sisältyvä konfiguraatiohallinnan tietokantatoiminnallisuus, jossa on käyttöliittymä sekä kyky integroitua erilaisiin tietolähteisiin, josta konfiguraatiotietoja tuodaan tietokantaan. Siinä kaikki tällä kertaa. Klikkaa tuosta alhaalta subscribe sekä mikäli haluat jatkossa saada tietoa meidän uusista videoista, valitse myöskin se pieni kellonkuva sieltä käyttöliittymästä, niin sinulle tulee jatkossa tietoa meidän uusista päivityksistä. Nähdään ensi kerralla. Moi moi!